Thomas Backman, me ollaan nyt täällä Kerava-Tuusulan palolaitoksella. Kerropas, mikä tuossa meidän taustalla sun takana on? No, tässä on Keravan energiahallinnoima pieni lämpölaitos. Tässä on poltettu nyt 2 vuoden aikaa MY-dieseliä ja ihan ok on toiminut. Eli uusiutuvaa lämmitysöljyä. Juurikin näin. Missä ei käytännössä tule fossiilisia päästöjä käytännössä yhtään. Kyllä, kyllä. Ja tää on kovin pieni lämpölaitos, että se lämmittää ainoastaan tätä yhtä rakennusta tässä meidän takana, tai minun edessä. Niin yksinkertaisuudessa niin tässä päädyssä on 15 kuution öljysäiliö. Käydäs katsoa sitä öljysäiliöä, saat kertoa siitä hiukan. Eli tähän tulee säiliöauto ja se sitten tähän täyttää. Tulee säiliöauto, joo. Että tässä on umpisäiliöt, mitkä on tämän päivän vaatimukset. Ja jos tulee autoon vuoto tai muualle vuoto, niin öljy valuu tuonne kaivoon ja siellä on umpisäiliö, mihin se sitten pysähtyy. Kyllä. Eli tänne ja sitten. Auto tosiaan peruuttaa tähän näin ja ottaa letkunsa ja kytkee camlock-liittimen auki ja oman letkunsa paikalleen. Ja kyllä. Ja siitä säiliön täyteen. Paljon sinne säiliö mahtuu? 15 kuutiota säiliötilavuus. Joo. Kuinka pitkäksi aikaa se riittää? Riippuu onko kesä vai talvi. Ja minkälaiset pakkaset on? Niin, mutta kyllä ei sanotaan, että jos 5 kertaa vuodessa joutuu tankkaamaan, niin noin keskimäärin. Aivan. Ja tuossa taustalla tosiaan näkyy nyt tää pelastuslaitos, minkä tää lämmittää. Jees, hyvä. All right. Käväs hei sitten kurkkaassa näyttää sitä kattilaa ja poltinta. Joo, käväs kurkkaa sitä. Noniin, täältä löytyy sitten. Kerropas tästä hiukan tarkemmin. Joo, eli tämä on Viessmannin 800 kilowattinen kattila ja Oilonin 800 kilowattinen polti. Joo, se poltihan vaihdettiin tuossa. No siitä tietysti nyt on jo jonkun verran aikaa, mutta kun te päätitte, että rupeatte käyttää uusiutuvaa lämmitysöljyä, niin sitten samalla toi poltin tuolla noin niin vaihdettiin. Niin, poltinta ei sinänsä tarvinnut vaihtaa. Mutta siinä tehtiin niitä säätöjä vaan. Pelkkä liekin vartijan vaihdolla. Niin just joo, kyllä, aivan. Se riitti. Joo. Niin kovin helppoa siirtyä. Ei ollut iso homma. Ei, se on ammattiasentaja, niin tunnin homma suurin piirtein. Aivan. Oliko, homma pelaa. onks muuten pelittänyt niin sanotusti hyvin tää kokonaisuus? On. Ei minkäännäköistä ongelmaa, voi sanoa. Joo. Mitäs muuta sä pystyisit tästä kokonaisuudesta kertoa? Minkälaista huoltoa ja työtä tää sulle niinku vaatii? No poltin säädetään kerran vuodessa. Se tulee ihan meidän talon sisäisistä määräyksistä. Katsotaan, että hapet on kohdallaan ja ei tule häkää eikä liikaa nokseja. Ja nyt tätä ei ole nuohottu sen jälkeen, kun on MY-dieseliin siirretty. Eli nuohojalla olisi vähän hommia tässä jossain välissä. Tosi MY-dieselistähän ei hirveästi tuu sitä nokea. Se just, että me aikaisemmin nuohottiin 2 vuoden välein. Ja nyt se varmaan avataan ja katsotaan, että onko siellä edes mitään. Niin. Aivan. Mitä sä noin muuten oot mieltä henkilökohtaisesti tästä uusiutuvasta lämmitysöljystä? Niin kuin sanottu, niin jos haluaa ikään kuin tälleen ympäristöystävällisesti tai myönteisesti elää ja touhuta, niin ainakin voi sanoa, että uusiutuva lämmitysöljy on sellainen vaihtoehto, mistä ei niitä fossiilisia päästöjä tule. No näinhän se menee. Mutta järkevin vaihtoehto olisi siirtyä kaukolämpöön. Mutta tämähän on varmaan nyt niin tietysti näillä sähkön kustannuksilla ja muilla vastaavilla ihan hyvä vaihtoehto, ainakin nyt tässä vaiheessa. Jos on suora sähkölämmitys, niin varmasti näin. Kyllä. Ja sitten kuitenkin on ympäristöystävällinen vaihtoehto. Kyllä. Jes, hyvä. Tuleeko mitään muuta mieleen, mitä nyt haluaisit mainita, mitä nyt en osaa sulta kysyä? Sanotaan näin, että jos on suhkot uusi polti ja näin, niin todella pienillä muutoksilla niin pystyy tosiaan polttamaan sitä MY-dieseliä, jos siihen haluaa siirtyä.
All right. Eli voit näyttää peukkua sitten ikään kuin, Kyllä. ketkä mahdollisesti harkitsee tätä vaihtoehtoa. Juu, vaihtoehto on ihan viisas. Hyvä. Jes, hyvä. Kiitos. Kiitos.